Eli mikä olisi sulle ensimmäinen se, mitä tulee mieleen Ruandasta? Se on kaukana ja aika erilainen kuin Suomi. Maa Afrikassa. Hot. Kauniit vuoret. Köyhyys. Suuri kansan köyhyys ja hätä ja avun tarve. Kyllä se on se kansanmurha. Sisällissota. Verilöylyt. Kansanmurha. Kauhuskenaario. Ruandasta tulee mieleen verilöyly, jossa paljon ihmisiä kuoli liian paljon sillä tavalla, että maailman yhteisö ei osannut asiaa paremmin hoitaa. To come so you can share ideas and develop our architecture. Yeah, it's been really cool.